Morjesta, mä oon Ossi Viljanen ja PRP:n toimitusjohtaja. Nyt ollaan Lapualla. 87 vuonna PRP täältä aikanaan lähti liikkeelle ja äsken käytiin kurkkimassa ensimmäisiä toimitiloja, missä 6 henkeä on tehnyt muun muassa Nykytaiteen museon pellityksiä, ja siitä on ehkä vähän menty eteenpäin. Nyt ollaan vuodessa 2019 ja yrityksessä on 100 henkeä ja ollaan noin 14 miljoonan liikevaihdolla operoiva yhtiö, ja se tarina ja matka on ollut hieno ja juuria aina pitää kunnioittaa, ja nyt me tarvitaan uusi kova tekijä, tuotantopäällikkö meidän yritykseen Seinäjoelle. PRP:hän muutti Seinäjoelle 2003 vuonna. Mä oon tullut mukaan 2007 omaan tehtävääni ja silloin meillä oli 20 työntekijää. Toimitilat, missä nyt ollaan, niin on rakennettu 2009 ja näitä kaikkinensa on nyt tässä 4500 neliötä samalla tontilla. 2015 me liityttiin osaksi Duuri Groupia ja saatiin entistä leveämmät hartiat ja päätettiin ne kasvun suunnat, mihin me halutaan olla tulevaisuudessa. Odotukset tuotantopäälliköltä, jota me nyt etsitään, niin on ensisijaisesti se, että hän osaa johtaa ihmisiä. Sen lisäksi hänellä pitää olla hyvä käsitys siitä, että minkälainen tilaustoimitusketju on kokonaisuutena. Mutta se pääfokus nimenomaan pitää olla tuotannon johtamisessa, sen tuotannon kehittämisessä, työmenetelmien, työjonojen suunnittelussa. Me voidaan ylpeänä PRP:llä todeta, että meillä on tälle toimialalle yhdet Suomen parhaista vehkeistä. Itse asiassa maailman suurin ja maailman nopein levytyökeskus, taivutusautomaatti, jota ei vastaavaa Suomesta löydy, ja muita hyvin paljon ohutlevy työstämiseen tarkoitettuja koneita ja laitteita. Meillä on kohtuullisen paljon myös omia tuotteita ja se repertuaari kasvaa koko ajan. Ja yksi tärkein juttu, mikä meillä on yksi Suomen parhaimmista henkilökunnista. Tämä porukka on sellainen, joka ei mennyt lakkoon silloin, kun määrättiin, vaan ne halusi tulla töihin. Sen takia sun ei tarvikaan vakuuttaa mua, vaan se porukka, mikä tuolla hallin puolella on, joidenka edessä sun pitää esimerkkinä sitten toimia. Täällä sun ei tarvitse tosiaankaan tehdä töitä yksin. Täällä on paljon motivoituneita ihmisiä, jotka haluaa mennä eteenpäin, kasvattaa PRP:stä entistä vahvemman ja paremman. Täällä meillä jokaisella on aito palo tehdä näitä hommia. Jaha, kierros tuli tehtyä. Niin, miksi me etsitään uutta tuotantopäällikköä? Toni, joka meillä on tehnyt hyvää työtä vuodesta 2008 saakka, on päättänyt ottaa pienen sapattivapaan ja sen jälkeen katsoa ehkä taloa jostakin uudesta näkökulmasta. Onko se, jonka kohteita tulevaisuudessa katsotaan ilmakuvista, jotka on niitä kaupunkien ykkösjuttuja ja meidän strategian kulmakiviä?